Tapio, sinun vuorosi loistaa, kerro vaan. Niin, ei kun sitä vaan tuossa olin aprikoimassa, että onko se pikkuhiljaa jo näiden kiitosten aika, koska nimittäin me halutaan kiittää yleisöä, radion kuuntelijoita, tänne soittaneita, poliisia. Kyllä. Kaikkia ihmisiä, joten kanssa ollaan oltu tekemisissä. Ja sen takia nämä kiitokset, koska tämä on meidän kesän viimeinen liikennelähetys. Palataan tässä mahdollisesti vuoden aikana, mutta katsellaan sitten, että mikä on vuoden päästä kesällä taas tilanne. Mutta tältä erää niin tää oli niinku täsää. Tää oli niinku täsää. Ja on myöskin tullut mukavasti tämmöisiä vakituisia soittelijoita, joka on myöskin aina ilahduttava asia. Että ihmisiä, jotka soittavat melkein joka lähetykseen. Meillä on muuten Jussi langan päässä. Salovaran liikenteessä iltaa. Jussi, morjes. Morjesta, Jussi. Teille ei ole pitkään aikaan, tai en ole ainakaan tänä iltana kuullut tuossa soittanut se kaveri, ketä kertoo noita vitsejä. Niin Valtsu! Valtsu ei ole muuten soittanut meille tänään. Mikähän Valtsulla mahtaa olla hätänä nyt? Tai sitten se soittaa 7:08, se on just 7:08. Nyt loppuvitsi vielä peli. Valtsu on ihan legenda. Valtsu on legenda, joo. Mullakin on semmoinen vitsi, en mä tiedä, voisiko tätä nyt edes siellä välttämättä kertoakaan. Mutta no koitapas. Kato, kun oli pariskunta ja mies meni vessaan raakailemaan partaa ja talon lemmikki papukaija lenteli siinä ja huuteli haavatulle. Isäntä ajoi para-ajoja, siis jatkoja, papukaija huusi, haavatulle. Isäntä huuteli sille, että ole pirvien hiljaa nyt. Ja haavatulle, papukaija huusi. Niin isäntä sanoi, että nyt jos et ole hiljaa, niin mä heitän sut tuohon vessanpyttyyn. Jatko para-ajo, taas papukaija, haavatulle. Isäntä otti niskasta sitä papukaijaa ja heitti sen vessanpyttyyn. No, meni hetki, talon emäntä tuli asioilta kaupungilta ja istahti pytylle, niin pytystä kuului, arvasihan minä, naama halaki ja parta ajama. Tiedätkö sä muuten mitä, Jussi? No, meillä on varattu oikein niin spesiaali yllätys tämän lähetyksen viimeiseksi biisiksi ja sepä tuleekin tässä seuraavaksi ja se sopii tämän vitsin teemaan erittäin hyvin. No hyvä. Kiitos. Kiitos. Soitellaan. Moi moi. No niin, joo, kiitti teille. Moi moi. Kiitos Jussille oikein kovasti. Ja nyt sitten siihen paljon puhuttu yllätykseen, koska nimittäin meillä on tämmöinen loppubiisi, mistä äskettäin tuli Jussille jo todettiin. Ja tämä on sitten semmoinen, eli parikin sanoa, A, ei saa loukkaantua, B, kaikki alle 18-vuotiaat nyt pois radiotähdestä. Myöskin oma tyttäreni elää kuuntele, mene nukkumaan. Joo, yksikään alle 18-vuotias ei saa nyt kuulla. Kaikki yli 18-vuotiaat korvat kiinni radioon. Pohjolassa kansa on sen kaamoksensa vanki. Pimeässä askarrellen paljoa ei hanki. Mutta läpi talven seisoo tanakasti kanki. Jumalauta kaikki siellä silloin nais. Olin kerran kutsuttuna juhlissamme näissä. Sellaista ei nähty edes Onassiksen häissä. Pulli oli käsittelyn jälkeen viikon jäissä. Ja lääkärikin luuli, että sitä puri hai. Siellä juotiin, siellä nussittiin. Keväällä tyhjät oli pussit niin. Siellä juotiin, siellä nussittiin. Juhlat alkoi siten, että isäntä löi pöytää. Mulkullansa tietysti se helppo oli löytää. Heti piikalikka siihen perseinensä töytää. Pöydän antimia ryhtyi nuolemaan. Emäntä taas vieraallensa pyllistää ja vinkkaa. Kädellänsä jalkoväliään kuin kone hinkkaa. Reumastansa huolimatta renkin lujaa kinkkaa. Ei vieras ehdi ensimmäiseen varviin ollenkaan. Siellä juotiin, siellä nussittiin. Keväällä tyhjät oli pussit niin. Siellä juotiin, siellä nussittiin. Minullekin
Kun Munakylään tullut leski käski, joku siltä liivit avas, pirtin täytti läski. Killu tuoksui tuoreelta kuin viikon käynyt mäski, siitä laatu enää tuskin paranee. Kaikki meni yleiseksi viikseen vetelyksi, sähköä ei lainkaan, kynttilöitäkin vain yksi. Sekin tuli jonkun persereikään työnnetyksi, ja eiköhän se pimeässä mulkun virkaa tee. Siellä juotiin, siellä nussittiin, keväällä tyhjät oli pussit, niin siellä juotiin, siellä nussittiin, keväällä tyhjät oli pussit, niin. Iskelmä ja Salovaara liikenteessä. Turvallista matkaa perheille ympäri Suomen. Toivottaa kumho.fi. Hei mummo. Hei Jarno, kuule heität siellä minut ABClle. Nyt heti vai? No heti.